Moi moi YouTube! Jatketaan taas Kotorin parissa. Viimeksi kun me lopeteltiin, niin me saatiin se swooppi-tydeemi ja me voidaan viimeinkin poistua täältä peksien tyköön. Eikö niin? Katsotaas. Hetkonen. Eks mä vienykkä se swoop-juttu? Eks ollut täällä? Oli. Se oli tuossa lattialla. Sehän mä poimin tosta. Poimin ylös ja kaiken pitäisi olla niin kuin ihan kivasti ja hassusti. Me voidaan lähteä mäkeen täältä. Täällä on yksi bossi. Tuolla oven takana, mutta kun se ovi ei ole auki. Mä luulen, että mä saan sen kuitenkin auki. Ihan sillä passcardilla, mikä mulla on. Kai, luulisin. Jaa, enpä saanutkaan. Okei, mä haluan ton oven auki, koska siellä on juttuja. Mä en nyt muista, miten se aukee. Olisiko se sitten täällä, niin kuin täällä on se konsoli, jota pääsee läpi. Mä en, jos sieltä sitten saisi jotenkin sen avattua. Ja tuolta avataan kaikki ovet. Noin. Ja sitten itse asiassa tuli kokemustakin pikkusen. Elikkä nyt sen kai pitäisi sitten olla auki. En mä tiedä, onko se suoraan sillä niin kuin ovet levällään vai täytyykö se avata ihan manuaalisesti. Siellä kuitenkin on aika paha vastus ja voi olla, että mä heitän henkeni siihen. Katsotaan. Oi, moi! Sillä on tommonen ärsyttävä suojakilpi ympärillään, ja se tekee tämmöstä tyhmää juttua. Okei, nää kaksi tyyppiä on täällä. Juu, eihän mä teitä tarvinnutkaan itse asiassa. Ei, teidän ei oo pakko ampua sitä vihollista. Hehehehe, miksi olis? Karthi ammus sitä. Jaha, missioni putos sitten. Time to rumble. Onks mulla nyt sitä... Onks mä taas kuluttanut yhden suojakilven puhki? Ilmeisesti. Tehdään sillä, että pistetään suojat päälle. Noin. Ja sitten flurritaan se tyyppi kuoliaksi. Sillä välin kun se roi... Noniin. Tai sitten tehdään näin. Noin se putos. Mä en nyt sitten tiedä ihan, että oliko se kaikki tän arvosta, mutta toivotaan, että oli. Sieltä saatiin lisää steroideja. Ei, kyllä meidän täytyy missioni pistää avaan toi, koska mä en tiedä. Ennen kuin mä saan valosapelin itselleni, niin ei noin 2 000 rahaa, okei. Mutta ennen kuin mä saan valosapelin itselleni, niin ei mun oikeastaan kannata edes yrittää rikkoa mitään lukkoja aseilla. Ei näin paskalla strength-bonuksella, mikä mulla on. Viekö tää mihinkään? Ei. Täällä muistaakseni on minkäänlaista niin kun, takaa, ulos, sisään, tulo, aukkoa. Mitä hel... Minne ne jää? Ai, sieltä ne tulee. Elikkä... Nyt pitäisi päästä täältä Beksimestasta pihalle. Täällä on jossain joku pääoven tapanen, joka sitten... Johdattaa meidät pois, mutta missä se on? Onko se tossa? Joo. Ja se vie meidät sitten... Sinne. Sinne se vie meidät. Tuonne. Okei. Nyt me voitais suoraan mennä sinne Hidden Beksien tykö, mutta... Ei vielä.
Sen sijaan me tehdään niin, että me juostaan sinne Undercityin ensin. Ja käydään palauttamassa se tehtävä sille yhdelle hörhölle, joka halusi, että me kerätään ne logit sieltä viemäreistä jostain. Ja samalla me voidaan hiiliä koko meidän posse. Oikein trendikkäästi sanotaan niitä posseiksi. Ja itse asiassa me ollaan Yes, what's on your mind? You do. Well, fair enough. What do you want to discuss? I knew you wouldn't understand where I was coming from. Let me try and explain. You got the skills of an elite commando, and you saved my butt more than once. Between that and your facility with languages, I'm lucky you're here. But that doesn't mean that I'm gonna stop watching you being wary. I'm just not built that way. Period. I don't know that yet. Like I said before, it's probably nothing, but I've been betrayed by people before, and it won't happen again. That's all. I don't know that you'll betray me, but there are no guarantees. Not for you, not for me. You don't have to take it personally. Well, you can stop wondering. I'm not. No, I don't want to talk about it. What I want is to save the galaxy, if that's even possible. Why is whether or not I trust you or anyone so damned important to you? Why do you even care? We don't have time for this, so can we please just drop it for now? Can we pick it up later if you really must? I want to get underway. Karthi on jännä hahmo. Mä tavallaan tykkään siitä, se on semmonen ihmeellinen koiranpentu, jota on hauska paijata. Mut sit se on niinku välillä ihan helvetin ärsyttävä tolla sen, sanotaan sen, ongelmien takia. Sillä on niin paljon ongelmia. Mutta joo, Karthi on Karthi. Se on kiva tyyppi. Pahiksena kun pelaa, niin mä aina halusin tappaa sen pelin loppuvaiheessa, mutta kun sitä ei pysty tappamaan, se perhana juoksee karkuun. Mutta se on hienoa, että kaikki sen pahimmat pelot tulee toteen sillä. Welcome back, Upworlder. Can it be true? Yes, of course. You have done a great thing, Upworlder. True kill. What do you want now? Have you more fables of a hidden paradise just waiting for us to find it? You may not think these are fables after you see what I have brought you, Gendar. Look at these journals. What? No, it can't be. Are these real, Rukil? Is this information accurate? I swear to you, everything in these journals is true, Gendar. The Promised Land. I told you I would find it. The entrance is far from here, Rukil. It will take us weeks to get there, perhaps even months. And we will have to cross many Rakgul-infested areas. I do not deny the journey will be hard, Gendar. Wise words, Rukil. Our supplies are high right now. We could leave by nightfall. Thank you once again, Upworlder. We must part ways here, Upworlder. I sent you. Mä muistin, että siinä tuli hirveä tommonen niinku dialogiselitys Judeemi asioista. Mun ei kai siinä sitten tullutkaan. No, kiva. Joo, me Tää Undercity on nyt sitten tyhjää. Ja meidän ei tarvitse enää ikinä tulla tänne. Täällä ei ole mitään meille. Mut joo, nyt me käydään kertomassa Bexeille, että hei, homma on kondiksessa. Osallistutaan Swoop-kisaan, voittetaan se, pelastetaan Bastila ja sit mennään pieksämään loput tyypit siellä duelliringissä. Nyt kun ollaan saatu vähän kokemusta tonne rinnan alle. Ehkä me pärjätään vähän paremmin, ettei käy niin sillain niin kuin viimeksi, että se Marli jysäyttää yhdellä critical strikella multa hengen pois. Tai siis tajun kankaalle. Ja lisäksi kun me pelastetaan Bastila, niin meillä on missionin korvaaja tässä tiimissä.
Vaikka mä en oikeastaan Bastilasta sillä niinku välitäkään. Se ei ole oikein mikään niinku mun suosikkihahmoni tässä pelissä, mutta se on hyvä hahmo. Ja sillä on valosapeli. Se on hyvä tappele. You have returned. You have the prototype swoop engine accelerator with you? I was beginning to wonder if you would make it. The race is tomorrow, and my mechanics need time to install the prototype into the swoop engine of our bike. Don't worry. I'm a man of my word. I promised you could ride in the swoop race under the Hiddenbeck banner, and I'm still going to let you do that. And I'm even going to go one better. I'm going to let you ride the swoop bike with the prototype accelerator installed on it. Without it, you won't stand a chance. Gadden, you can't be serious. We need one of our best riders on that bike. We can't let some rookie take the prototype engine into the race. I have to be honest with you. There's a reason I'm letting you take the prototype engine. The accelerator is unstable. There's a good chance it could explode during the race. Luonnollisesti. I can't ask one of my own riders to take the risk. They'll be running unmodified swoops in the race. You'll be the only one using the prototype. If you can complete the track before the accelerator overheats, then you'll win for the Bex. If you die, then one of my other riders could still come through for me. Okay. You don't get to be leader of a swoop gang if you don't know how to work all the angles. You can stay here tonight. The mechanics need time to install the accelerator on the engine, so you won't be able to practice your riding. But I've got good instincts, and you have the look of a racer about you. Just try to relax and enjoy. Älä välitä, jätkä. Mä oon jedi. Tai no melkein jedi. Mulla on voima ja hyvät refleksit ja kaikki. Kyllä mä pärjään. Ongelmia voi tosin tulla, että mä en oo ikinä ollut kovin hyvä tässä swooppaamisessa tässä pelissä, niin siinä voi mennä muutama yritys ennen kuin mä voitan sen kisan. Koska no, sitä nyt ei kai voi hävitä ikinä. Sä voit saada huonon ajan, no, huonon tuloksen, mutta sit sä vaan ajat uudestaan. Joo, katsotaan nyt. Okei, kyllä se onnistuu. Ai mitä tässä on? Joku rajallinen määrä noita. Luinko mä oikein? Mä menin vähän nopeasti noita riviä eteenpäin, mutta siellä on... Onko se mitään 4 yritystä, kun mulla voi olla vai? Probably won't happen. Mutta mehän ei tiedetä sitä ihan täysin varmaksi, joten... Ei se mitään. Bastilaa! Bastilaa! Grabbleboko! Niin, olisi varmaan pitänyt katsoa, että mikä se aika on, mikä mun pitää voittaa, mutta... Mä voitan sen kuitenkin. Left click the mouse to accelerate and shift gears. Use the movement keys D and A to avoid obstacles and hit accelerator pads. No. Ei vitsi, mä missasin yhden tommosen. Itse asiassa mä missasin liiankin monta niitä. Tulipa huono aika. Tolla ei varmasti mennä vielä kärkeen. Okei. Mutta sieltä tulee sitten joku, joka pieksee mun aikani. Se ei kai hirveesti oo joku... Mitähän se mahtaisi olla? Varmaan ehkä sekunnin parempi kuin mitä toi mun äskeinen aikani. Se on aina parempi. Joten nyt mun täytyy vaan osua kaikkiin niihin juttuihin. Vittu!
Joo, se meni siinä. Yksikin törmäys, niin se on jo liikaa. Mitä? Okei. Okay. ilmeisesti mä ajoin liian hyvin. Mikähän se oli joku 0,1 sekuntia varmaan. Joku yksi sadasosa parempi aika kuin tuolla toisella, vaikka mä jysäitin päin semmoista tolppaa. People, hear me! Before I present the so-called champion of the Bex with their prize, there is something you must know. The winning rider cheated! Your swoop bike was using a prototype accelerator. Clearly an unfair advantage. Because of this hidden Bex treachery, I'm withdrawing the Vulgar's share of the victory prize. You old fool! Your traditions are nothing to me. I am the wave of the future. If I want to withdraw the prize and sell this woman on the slave market myself, nobody can stop me. I might have something to say about that, Brezhik. Eikös Bastilalla ole Shepardin ääni näyttelijä, tai siis sama joka ääni näyttelee Shepardin Mass Effectissä? You were restrained by a neural disruptor. How could you have possibly summoned the will to free yourself? You underestimate the strength of a Jedi's mind, Brezhik. A mistake you won't live to regret. Vulcus, to me! Kill this woman! Kill the swoop rider! Kill them all! Luulisin ainakin, että se on sama ääninäyttelijä. Katsotaas, tää tilanne on vähän jännä, joten me hoidetaan Brezhikki totta kai. Ai, täällä ei oo ketään muuta kuin minä. Mä luulin, että mulla olisi kaverit mukana, mutta ei oo. Joo, kyllä tää tästä näin. Mä haluan hoidataas nää pikkutyypit ensin ympäriltä. Koska sitä ei koskaan tiedä, että älä Brezhikki lyö selkään! No totta kai se löi tommosella paskaiskulla ensin. Joo, tää on piece of cake. Noin, sinne putos. Ja ennen kuin puhutaan Bastilalle, niin luutitaan kaikki, koska jos mä en muista täysin väärin, niin siinä käy sillä, että kun Bastilalle puhuu, niin se automaattisesti lähettää meidän pois tältä paikasta, ja me totta kai halutaan kaikki mahdollinen luutti. Well, maybe those bloody Vulcus will think twice next time before trying to keep a Jedi prisoner. And as for you, if you think you can collect me as a prize, wait, I don't believe this. You're one of the soldiers with the Republic fleet, aren't you? Yes, I'm sure of it. How did you end up racing for these swoop gangs? Se on kyllä maailman rumin korsetti, Bastila. Well, we don't have time for it now. We have to get out of here before the Sith show up to sort out this mess. Is there somewhere safe we can go? Save me. Is that what you were trying to accomplish by riding in that swoop race? Well, as far as rescues go, this is a pretty poor example. In case you hadn't noticed, I managed to free myself from that neural restraint collar without your help. In fact, it's more accurate to say that I saved you. Juu, totta kai pelastit. Sinä pelastit mut. Jos sä satut pitää silmänsä auki tuossa tappelun aikana, niin sä huomasit, kuinka mä silpoin kaikki nuo viholliset periaatteessa lihoiksi sillä välin, kun sä tappelit sen yhden tyypin kanssa. Karth Unassi is alive. Finally, some good news. Karth is one of the Republic's best soldiers. He's proved himself a hero a dozen times over. And he sent you here to save me. Maybe I misjudged you. Karth wouldn't have sent you if he wasn't confident in your abilities. Forgive me. Despite my Jedi training, I still tend to act a bit rashly sometimes. A bit rashly? Right away. Between the three of us, I'm sure we can figure out some way to get off this planet before the Sith realize we're here. Yo. Tuolta Brezhikilta putos itse asiassa ihan hyvää kamaa. Finally, things are looking up. Now I just need to figure out a way to get off this planet. You mean you don't have a plan to get off Taurus yet? What have you been doing all this time? I see. Now that I'm back in charge of this mission, perhaps we can start doing things properly. Hopefully our escape from Taurus will go more smoothly than when you rescued me from Brezhik.
I know you're new at this, Bastila, but a leader doesn't berate her troops just because things aren't going as planned. Don't let your ego get in the way of the real issues here. That hardly strikes me as an appropriate way of addressing your commander, Karth. I am a member of the Jedi Order, and this is my mission. Don't forget that. My battle meditation ability has helped the Republic many times in this war, and it will serve us well here, I'm sure. Your talents might win us a few battles, but that doesn't make you a good leader. A good leader would at least listen to the advice of those who have seen more combat than she ever will. You know, I had my doubts about this mission, but I figured the Jedi Council wouldn't put you in charge if you weren't prepared. And here you are, acting like a spoiled child. I see. It's true that I don't have much military experience. Perhaps I should not be so quick to judge. Very well, Karth. What do you suggest we do? First off, we can't get hung up on who's in charge. We all need to work together if we want to get off this rock. The answer is out there. We just have to find it. Well said, Karth. And the sooner we start looking, the better. I've already been a prisoner of the Volkers, and I don't plan on being captured by the Sith. I think we'll need some help getting off Terrace. Maybe if we ask around, one of the locals can help us out. We should probably start by asking around in the cantinas. Is something wrong? You seem as if something's troubling you. A vision? A vision of what? This is... it's strange. Such visions are often a sign of force sensitivity. I'm not sure. It may be that you have some connection to the Force. It would not be unheard of. When we first met, your natural talent may have fed off my own Force abilities. It is possible that in the excitement of the battle's aftermath, the Force allowed you to witness one of my more intense memories. The Force is complicated. Even I, with all my training, cannot fully understand it yet. This is a matter best left to the wise masters of the Jedi Council. Once we escape Terrace, we can seek the guidance of the Council if you wish. They will understand the significance of your vision, if there is any. However, I think it would be best if we all stayed focused on the task at hand right now. We can't afford any distractions. We need to find a way off Terrace. Joo, eli siinä tuli vähän viittauksia siihen niihin videoihin, mitkä ei ikävä kyllä Frapsilla näy jostain syystä. Pitäisiköhän näille tyypeille puhua tässä näin? Really? You want to know about me? Nobody's ever really been interested in me before. What do you want to know? Big Z's my family, you know. My parents, well, I guess they're dead. It was just me on my own until the day I saw Zalbar in the lower city. I could tell right away he was in trouble. This was before the gang wars were out of hand. But even then, the Volkers were scum. A few of them were hassling Big Z, trying to pick a fight, but he wasn't looking for trouble. Hey, nobody said the Volkers were smart, but there were three of them. So maybe they figured they could handle him. I don't know. Anyway, I don't like the Volkers at the best of times. And when I saw them picking on this poor Wookiee, all alone on a strange planet, overwhelmed by the big city, I just lost it. I screamed out, "Leave him alone, you core slimes!" and charged right at them. Well, one of them saw me coming and slapped me so hard he just about knocked me cold. Sä olit varmaan ykköstasolla silloin, koska yksi tommonen niin kun, yksi nyrki niisku ykköstasolla Roguelle tai Scoundrelille riittäisi yleensä pistämään siltä kaikki hipat pois. jos sitä halutaan ajatella pelimekaniillisesti. Hey, I don't need a lecture from you. You ain't my mother. I knew what I was doing. Those Volkers didn't scare me. They're nothing but cowards. I knew how to deal with them. Of course, I never got the chance. I guess Zalbar didn't like seeing me get smacked around. He let out this howl and yanked that Volker a meter up off the ground and held him there by his throat. The other two screamed and ran off. Can't say I blame them. The first time you see an angry Wookiee up close, it isn't a pretty sight. I thought Zalbar was gonna rip that punk's arms off and beat him to death with his own fists. The Volker was so scared, he fainted. Or maybe it was Big Z's breath just knocked him out. I keep telling Zalbar to brush those choppers of his, but he never listens. Just stay upwind when he's speaking and you'll be fine. Anyway, I knew those Volkers would be back with friends, so I grabbed Zalbar and we took off. Ever since then, we've been a team. We look out for each other, you know? Hmm. Hey, what's that supposed to mean? You think I can't take care of myself?
I've got street smarts. I know how to get by on my own. In fact, I look out for Zalbar more than he looks out for me, you know? Big Z is a little bit too gullible to make it alone on the mean streets of the lower city. He was fleeing some kind of trouble back on Kashyyyk. That's all I know, really. Big Z doesn't like to talk about it. In case you didn't notice, he's the strong, silent type. Doesn't much matter to me, though. I accept him for what he is, not what he was. Me and Zalbar like to live in the present. Yep, okay. Yeah, I suppose you're right. Like I used to tell my brother, fast talk and slick words don't get the job done. My brother's a touchy subject, you know? It just so happens, I don't really feel like talking about him right now. Nothing personal. Let's just get back to the business at hand, okay? Joo. Minkähän takia siitä ei tullut questipäivitystä? Mä ajattelin, että mä olisin saanut jonkinlaisen päivityksen tuohon missionin sivutehtävään. Okei. Zalbar ei halua puhua mitään, se on antisosiaalinen karvamatto. Eli otetaan Bastila ja Karthi mukaan. Niin. Inkin kunoba muli rajin kun. Rundi hadonga kuhungabi. Shagjikin lorcha wata uma. Okei, eli Kanderos haluaa tavata meidät, ja se on itse asiassa meidän lippu pois tältä planeetalta. Katso taas. High charisma adds modifiers to force-related feats and powers that are very important to all Jedi classes. Normaalista menisin dexterityin, mutta pistetään se yksi pointti karismaan, niin saadaan siihen sitten plus 3 modifieri. Ja joo, ei kai Bastilalle muita skillejä kannata pistää. Joo, nyt tässä voisi sen verran mainita näistä jedivoimista, että useimmissa Star Wars-peleissä niin jedivoimat on sillä lailla, että sä voit käyttää ainoastaan tyyliin light side, niin sanottuja light side-kykyjä ja sitten dark side-kykyjä. Mutta tässä pelissä sä oot vapaa minglaamaan ihan miten, minkä tahansa force powerin kanssa, minkä sä vaan oot oppinut, tai mitä sä osaat käyttää. Riippuen tietenkin siitä, että ootko sä itse light side vai dark side, niin ne maksaa sitten light side-kyvyt vähemmän pointteja, jos sä oot hirveen kiltti, ja dark side-pointit maksaa, tai dark side-powerit maksaa vähemmän force pointteja, jos sä oot kauhean pahis. Et on mukava systeemi, mä itse tykkään siitä. Tykkään siitä kovasti. Miksi mä en voi... Aha, okei. Okay. Mutta ton mä saan speedin, eikö niin? Joo, force speed, tai burst of speed on yksi mun suosikkikyvyistä tässä pelissä. Ja se on siis... Tekee, sanotaan, hahmosta ihan helvetin hyvän lähitaistelussa. Ja muutenkin. koska... Se nyt vaan on hyvä kyky. Se lisää jotain, lisäskö se puolustusta ja... Joo. No, tämä ensimmäinen ränkki lisää puolustusta 2 pointtia ja sitten liikennopeus, kun sä juokset täällä näin, niin se, tuplataan sitten kans. Katsotaan. Kauas tää kestää. Tää on itse asiassa ihan hyvä kyky tää... Mikä tää on? Mikä tää kyvyn nimi on? Energy Resistance ja Force Valor. Mitäs tää tekee? Tää on itse asiassa Force Valor on todella hyvä kyky. Se lisää 2 attribuuttipointtia kaikille ryhmän jäsenille. Et se tarkoittaa periaatteessa ylimääräistä plus 1 kaikkeen. Siis hyökkäysbonukseen, puolustukseen ja ylimääräistä hipaa. Mutta se vaan kestää ihan harmillisen vähän aikaa. 20 sekuntia ei ole kovin pitkä aika. Katso taas.
Bastila osaa stun. Ja stun droid on oikeastaan tosi hyvä kyky, että se olisi sellainen, mihin mä haluaisin pistää pointin. Myös energiresistanssi tulee olemaan todella hyödyllinen kyky, mutta pistetään stun droidi. Ehdottomasti paras kyky mun mielestä koko pelissä on kaksi kykyä. Sanotaan, että ne on käyttötavaltaan molemmat yhtä hyviä mun mielestäni. Toinen on Stasis Fieldi oikeastaan. Sillä pystyy kokonaisen niin kun, porukan vihollisia heittämään staasikseen. Ne on ihan niin kun, vapaata riistaa siinä vaiheessa. Ja toinen on Wound, Choke ja Kill. Kill periaatteessa sanotaan, että se ei kai tappa. Mun tietääkseni se ei tapa, jos se ei onnistu. Tai siis, kun tätä kykyä käyttää viholliseen, niin jos ei se seivaa sitä Force Poveria, se vihollinen, niin se ottaa niin paljon lämää, että sinne jää niin kuin joku ihan pari hipaa vaan jäljelle, ja se on ihan älyttömän helppo tappaa sen jälkeen. Ja niissäkin tilanteissa, missä se seivaa sen kyvyn käyttöön vastaan, niin niissäkin tilanteissa se ottaa ylimääräistä lämää ihan kivasti. Mutta me pistetään toi standroidi sille. Katsotaan, saadaanko me hiiliä, taikka kuree, mikä se on. Force Immunity Stun on aika hyvä kyky. Level up, se mitä Bastila tarvitsee mun mielestä nyt kaikkein eniten tässä vaiheessa, niin justiin tää Two Weapon Fighting täytyy saada kohdalleen. Ja saadamme Kure. Kure on hyvä kyky, se parantaa koko tiimiä. Ja se on niinku vapaa steam tai medpack periaatteessa. Ja hiili on muuten niinku Kure, mutta se parantaa enemmän. Ja sit se myös poistaa kaikki status ailmentit, eli siis niin kun, jos vaikka sussa on myrkky tai joku vastaava menossa, niin Kurella saa ne pois sitten kans. Ja Force Shield oli aika hyvä, eikö? Eikö hetkona mitä? Tää on joku todella hetkellinen suoja. Se on, hyvät bonukset saa kyllä, mutta ei se ole mun mielestä ihan niin hyvä, että siitä olisi sitten. Mitäs Disable Droid? Joo. Mitä? Eikö mä voi ottaa sitä? Miksi en? You have selected all your available powers. Minkä mä otin? Hei. Ei niin kuren joo, totta kai. Mä en voi ottaa tota. Joo. Sitten pistetään Bastilalle vielä kamat, kun sillä ei nyt mitään oo. Sitten sillä valosapelli kouraan ja vaikka tommonen ja pistetään tollanenkin sille päähän ihan vaan sen takia. Ja koska mä oon sankari, niin mä otan kaikki parhaimmat kamat tietenkin. Elikkä tuolta Breakiltä putos aika hyvää kamaa, että esimerkiksi justin tää Bregix Gloves, jolla saadaan Dexterity yksi pointti lisää. Se ei oo kyllä tarpeeksi mun tapauksessa niin antamaan mulle mitään ihmeellisempiä bonuksia. Mutta jos mä otetaan tuo Response Package käyttöön, niin me saadaan yhteensä +2 Dexterity, joka antaa sitten ylimääräistä bonusta meille. Lisäksi me saadaan tää Bregixin Armbandi, saadaan 5 pointtia Slashinkin damagea vastaan. Plus sitten se vyö, joka antaa 5 pointtia bludgeoning lämää vastaan. Hemmetin hyvä. Ja sitten, eikä tässä muuta. Meillä on ihan hyvä tiimi tässä näin ja ensi kerralla sitten jatketaan. Mennään sinne kanttiinaan, hoitaan kaikki turhat duelimiset pois tieltä. Ja sitten käydään puhumaan Kandarosin kanssa ja aletaan niinku kuvitella lähtevämme tältä planeetalta poiskin jossain vaiheessa. Ja sitten meistä tulee Jedi. Voi kun kivaa. Mut joo, nähdään sitten.